Halla-aho, Halla-aho, Jussi, pigmentiltään näkeä valkoinen, slavisti, erikoistunut muinaiskirkkoslaavi, harrastaa muun muassa tähtitiedettä ja pistoolia, kivääriä, ammuntaa, Korkeasaaren johtokunnan jäsen, perussuomalaisten kaupunginvaltuutettu. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitoksia. Kysyn sulta heti aluksi tästä sun poliittisesta kääntymyksestä. Nimittäin olet kertonut, että olit ennen vihreä äänestit Osmo Soininvaaraa. Sitten aloit käydä keskustelua Suomen sisun palstalla näiden rasistien kanssa ja syytit heitä rasismista, mutta käännyitkin itse. Miten tämä sun poliittinen kääntymys oikein? Kerro vähän, miten se tapahtui. No jos nyt aivan tarkkoja ollaan, niin en ole koskaan ollut vihreä. Olen kyllä äänestänyt joskus elämässäni Osmo Soininvaaraa, mutta myös muiden puolueiden edustajia. Olin varmaan aika tyypillinen suomalainen äänestäjä, joka katsoi vaalit kerrallaan ja keskittyi henkilöön pikemminkin kuin puolueeseen. Enkä miettinyt sen tarkemmin taustalla olevia ideologioita. En mä ole missään vaiheessa minkäänlaista kääntymystä kokenut, mutta mulla oli samantyyppisiä synkkiä ennakkoluuloja maahanmuuttoon kriittisesti suhtautuvia kohtaan kuin useimmilla ihmisillä varmaan nykyään on. Ja näiden ennakkoluulojen vallassa... Sinä suhtaudut rasistisesti rasisteja vastaan, näinkö Jussi Halla-aho? No, suvaitsemattomasti ja ennakkoluuloisesti kyllä. Ja lähdin sitten tältä pohjalta vääntämään keskustelua ja riitaa tänne mainitulle Suomen sisun keskustelupalstalle. Minkälaisena, kun tässä nyt Halla-aho on läsnä, niin minkälaisena poliittisena hahmona te, hyvät kommentaattorit, näette tämän Jussi Halla-aho? No kyllähän vähän säälittävä ja surullinen hahmo on. Siis tässä nyt on kyse miehestä Jussista, joka monomaanisesti keskittyy vieraiden kulttuurien, vieraiden uskontojen, maahanmuuttajien, pakolaisten ja muiden niin kuin, halveksimiseen ja tekee politiikkaa tällaisen yhden asian ennakkoluulon varassa. Tälle ei voi ennustaa kuin surullista loppua. Minkälaiset omat maahanmuuttajista, minkälaiset sun omat henkilökohtaiset kokemukset on? Eikö oliko niitä siellä Iirassa niin paljon kävele vastaan? No, Iira ja Ullanlinnahan ovat täynnä maahanmuuttajia. Tästä Helsingin Sanomat on muistanut moneen kertaan mainita markkinoidessaan sitä, miten hieno asia maahanmuuttaja monikulttuurisuus on. Minkä verran muuten olet matkustellut näissä maissa, joista nämä ihmiset Suomeen tulevat, siis muslimimaissa ja esimerkiksi sitten Baltiassa, josta meillä on paljon maahanmuuttajia, ja Venäjällä ja näin paljon. Somaliassa et varmaan ole käynyt, ei kukaan meistä varmaan. Mun matkakokemukseni Somaliasta, Afganistanista ja Irakista ovat yhtä niukkoja kuin maahanmuuton kannattajillakin keskimäärin. No mutta Pohjois-Afrikka esimerkiksi, sieltähän tulee myöskin aika paljon. Mä en oikein näe, millä tavalla on oleellista se, olenko mä käynyt mehän puhutaan nyt maahanmuutosta. Siitä, että ihmiset muuta... Mutta sinä haukut myöskin muita kulttuureja. Pysytään nyt totuudessa. Sinä haukut esimerkiksi islamilaista kulttuuria sillä tavalla, että se mukamas ihannoi väkivaltaa ja voimaa. No onko Salmenille tuttuja esimerkiksi nämä tanskalaisista pilakuvista puhjenneet mellakat sekä muslimimaailmassa? Ei se ole mitään väkivaltaa se voi olla, mutta ei se mitään voiman ihannointia. Sehän on epätoivon tuottamaa raivoa. Epätoivo, Tanskassa julkaistuista pilakuvista. Niin, no kulttuurin mollaamisesta. Se, että Euroopan kadulla kannetaan kylttejä ja pamflettia, jossa vaaditaan leikkaamaan kurkut vääräuskoisilta, tuon naurettavaa. Näin ei ole kuitenkaan tapahtunut. Sä kirjoitat itse blogissa aikoinaan. Eikö ole tapahtunut? Teovan Gogh ammuttiin ja puukotettiin keskelle katua Hollannissa. No mutta herra Jumala, kyllä yksittäisiä väkivaltatapauksia tapahtuu missä vaan ja kuinka vaan. Miljoona irakilaista on tapettu. Miten se liittyy maahan? No se liittyy suoraan tähän islamilaisen kulttuurin reaktioihin. Mutta se mikä minua siinä samaisessa blogissa, jota minäkin luin, niin kiinnosti oli, että loppujen lopuksi ei nämä ongelmat Suomessa ole kovin suuria. Meillä on aika vähän maahanmuuttajia. Heidän rikollisuutensa ei loppujen lopuksi ole niin valtavan suurta. Että se, että
sä jollain tavalla monomaanisesti keskityt mustiin raiskaajiin tai muuhun, niin on mun mielestä jollain tavalla outoa siinä, että koska meidän tilanne tässä suhteessa ei ole niin kuin mitenkään hälyttävä. Suoraan sanoen, kun mä katson niitä sun blogia, mä katson, että ei nämä luvut ole mitään kauheita. Ne on ihan samanlaisia, kun on jo, maahanmuuttohan aiheuttaa ongelmia. Maahanmuuttajilla on kasvanut rikollisuuden riski, niin se on kaikissa maissa. Aivan. Ja siitä voidaan tehdä johtopäätöksiä. Joo, mutta siitä voidaan tehdä johtopäätöksiä, siitä voidaan keskustella, mutta siihen on aika ymmärrettävät syyt. Samoin toimivat suomalaiset, kun ne lähtivät Ruotsiin. Isoja ongelmia. Onko se geneettistä, onko suomalaiset jotenkin? Tuo on niin kulunutta. Ei se ole, mutta se on tosiaan. Ruotsalaiset yritykset kävivät. No, sinä et ehkä ole oikea ihminen sanomaan tuota kenellekään. No. Ruotsalainen elinkeinoelämä kävi rekrytoimassa suomalaisia töihin Ruotsiin. Aivan. Kyllä sinne meni varmasti luusereita perässä, eihän tätä kukaan kiistä. Menikö sinne kahdenlaisia suomalaisia luusereita ja hyviä suomalaisia? No eikö siltä näytä? Kaikki ne päätyivät Slussille juomaan viinaa. Tämähän se onkin se ongelma, kun sinä näet ihmiset sillä tavalla, että on hyvät ja pahat. Tämä on sitä mustavalkoisuutta. Eiköhän saattanut olla sellaisia, jotka tekivät töitä Volvolla. Saanko välillä jossain vaiheessa? Välillä joivat, välillä joutuivat ongelmiin. Ole hyvä, niin. Täällä annetaan puheenvuoro Jussi. Joo, palatakseni tuohon, mistä sä äsken aloitit, niin en minä keskity mitenkään monomaanisesti mustiin raiskaajiin. Lehdistö keskittyy monomaanisesti minun muutamiin mainintoihin maahanmuuttajataustaisista raiskaajista. Ja minun blogini käsittelee maahanmuuton ongelmia. Se on sen blogin ominaisuus, ei minun. Jos kirjoitat mustista raiskaajista, niin oletko niin tyhmä, että et ymmärrä, että tämä joutuu heti julkisuuteen? Sehän on provosoimista. Niin, sinähän tavoittelet sitä koska nimenomaan. Koska te uskalla puhua maahanmuutosta, niin te pakerrutte tuolla. Sinä käytät mediaa hyväksi oman poliittisen aseman pönkittämisen. Sasa Saarikoski itse hysteerisessä kolumnissaan viime vuoden puolella myönsi sen, että Helsingin Sanomat on hyssytellyt maahanmuuttoon liittyviä ongelmia. Siis kysymys ei ole siitä, että...